Kirkko toiminut tänne sen takia, että näette, että kuinka ihminen vanhenee. Tänään on isänpäivä. Joka vuosi on isien päivä. Siksi naamassa on hymyn häivä. Isä on perheen pää, jota vaimo vääntää, ja lapset rahapussin tyhjäksi kääntää. Isällä on monta lempinimeä. Faija, Fade, pappa, iskä. On se vaan sellainen häiskä, joskus jopa väriläiskä. Lapsen lapset sanovat vaariksi, ukiksi ja joulupukiksi. Lapsen lapsiin on vaari ihan lätkässä. Löytyy se herkkyys joka jätkässä. Kun vaariksi tulee, se tietää sitä. Joku ehkä kysyy, että mitä. Joutuu mummon viereen makaamaan. Sitä ei voi mennä takaamaan. Kuinka sopu säilyy, kun vanhuus edessä täytyy. Jos eläkepäiviä riittää, niin lapsen lapsetkin jo lapsia riittää. Silloin sitä ollaan jo isoa vaaria. Naamassa on elämän kaaria. Vaikka kuinka silittelisi nassua, on se vaan niin hassua. Nuoret sanovat, voi ukko rassua. Eläkekerhoissa on vaareja samanlaisia ja mummoiksi tulleita naisia. Siellä sitä mennään yhtä jalkaa ja mietitään, koska se vanhuus alkaa. Pilleripurkista voimia saapi, Paavokin mietteissä niskaansa raapi, kun lautaselta kakun jemiä raapi. Onko elämä vanhana laadukkaampi? Piru sen tietää, sanon minä. Jos olet eri mieltä, sano sinä!